Me ollaan Roopen kanssa matkalla ravintola Sipuliin, jonne hetken päästä saapuu myös Mikael ja Metti Korssell. Luvassa on maailmalla mainetta niittänyt konsepti Illallinen pimeässä, jonka meille tarjoaa elämyslaajat. Se mitä Mikael ei tiedä, on että tänä iltana me olemme vallanneet koko ravintola. Ja piilotimme tietenkin kameroita ympäri ravintolasalia. Kaikki asiakkaat sekä henkilökunta ovat mukana juonessa. Eikä siinä vielä kaikki, myös Metti Forssell osallistuu jäynään ja toimii apunamme korvanapin välityksellä. Tervetuloa! Seuratkaa vaan tosiaan tänne päin. Rauhoittukaa hetken aikaa tän juoksentelun jäljiltä. Kiitos. Alkumaljojen jälkeen on aika pistää laput silmille. Jäynä voi alkaa. Jaro saliin saavutaan. Onpas pimeää! Onneksi henkilökunta auttaa löytämään oikeat paikat. Törmää vaan rohkeammin enemmän saa. No niin. Istumaan. Noi. Vitsi, on varmaan kuumottavaa. Ei niin kuumottavaa kuin koko. Ei nimenomaan. Sarkku, sitten kun lähdet pois, niin törmää tuohon Mikaan. Pääsette. Kyynärpäällä vielä kerran. Sori. Anteeksi täällä. Mitä? Tackle the shit out of me. Mitä? Kolme kertaa. Oikeesti? Ja niinku oikein toka vasen. Nyt on päässyt tuonne istumaan, musta tuntuu, että sun on aika mennä. Sekoittaa paikkaa. Katsotaan, mitä mä keksin. Mä kerron sulle. Onks toi Erkku? On. Mitenköhän Miklu reagoi, jos hänen lasinsa on yhtäkkiä hörpätty tyhjäksi? Juo tyhjäksi vaan. Se ei oikeesti kuule eikä näe mua, vaikka mä olisin ihan vieressä. Niin ei se Hei! Mitä tapahtuu? Se otti sen veden, minkä sä olet juonut. Se koittaa juoda mettä! Se otti väärän vesilasi. Metti, ihmettele, kulta, joit sä mun vesilasista äsken? Ei, joit sä mun vesilasista äsken? Voi olla joo. Se on tyhjä lasi. Siinä on tyhjä lasi. No on varmaan, koska mä kävin juomassa. Sitten pelimiehelle pientä alkupalaa. Ja ehkä kunnon sukellus. Mä hankin sulle asusteet. Voit olla tuomari. Mä menen tonne, mä filmaan Mikael Forssellin silmien edessä. Sano kuule sit punaisen kortin. Katsotaan, miten se reagoi. Katsotaan, mitä tapahtuu. Tää on omituinen työ. Anna sit, jos sä maistat tää, mitä sä... Tää on tosi hyvä. Okei. Muuten meni hyvin, mutta kenkä pääs unohtumaan kaikessa hässäkässä pöydälle. Se kengä sinne. Sä jätit kengän sinne. Kato se sormet hipaa sitä kenkää. Seuraava annoskin saattaa muistuttaa kengän pohjaa. Lohdimme nimittäin Miklulle huuman oman nimikkoannoksen. Katsotaan, että kuinka paljon tuttuja makuja Mikael Forssell tunnistaa tästä annoksesta. Pääruoksi tänään päivän kalaa. Totta kai Papu Strösseli hunnulla. Ja sitten vaan nauttimaan ja hyvää ruokahalua teille. Kiitos paljon. Kiitos. Voitko maistaa sitä ruokaa ja kertoa, mitä se on? Se oli joku klaukeen. Siis tuohan syötöt on ihan mielissä. Niin kuin Sweden Salty. Sweden Salty? Kai nyt kun syöt valkoisia papujassa Strösseli. Jotain sweetia tässä myös on. Miklun pokka ei petä. Katsotaan, mitä tapahtuu, kun kruunaamme illan vielä viimeisillä keittiön terveisillä. Pudota se tarjotin nyt. Anteeksi, hupsori. Tuolla on lehmän hermot tuolla äijällä. Joo, kaveri vaan. Sonnin kasvot, lehmän hermot. Mut säkään et tiedä, mitä seuraavaksi tapahtuu. Mä oon buukannut ohjelmaa tonne. Musiikkia nyt. Kato tota ilmettä.
tosi jälkiruoan aika. Näitä on vielä. Lisää papuja. Tämä mies tunnistaa aidon fine diningin sellaisen tullessa vastaan. Laitetaanko annos pysyvästi listalle? Michelin tähdet odottavat! Mikael! Tervetuloa meidän ravintolaan! Ihanaa, kun sä oot viihtynyt näin hyvin! Hyvää iltaa kaikille! Olivat kaikki mukana järjestämässä sulle ikimuistoista illallista. Sitä se on ollut. Saanko mä vielä vetää nää paput? Kiitos!